Kun kaksi toisiaan täydentävää puoliskoa kohtaa, alkaa elämänmittainen tarina. Tarina, joka on kestänyt paljon ja jatkuu yhä edelleen. Ja vaikka välillä on ollut myrskyisää, niin side näiden kahden välillä on niin voimakas, ettei sitä pysty rikkomaan. Jokin mystinen vetovoima vetää ne takaisin yhteen. Kumpikaan ei vain olisi kokonainen ilman toista. Thank you.